No niin, ja nyt täällä on taas Hessuhoppani ja tällä kertaa mukana on Alien Norsu! Kyllä, eli Alien Norsu tulee mukaan videoihin, joka on aivan mahtavaa. Ja tässä nyt aloitettiin tällainen uusi mappi, tällainen ihan single player. Ja nyt ollaan kaivoksessa, tää on ihan tänään aloitettu. Ja kaivoksessa kaivetaan ja jos löytyy timanttia ja vähän tehdään pian taloa taas tänne ja vähän tällaista kivaa. No nyt mennään tänne. Noin. Sitten täältä jatketaan. Noin. No, tuolla varmaan voi olla timanttia. Mennään täältä. Noin, noin. Nyt hakataan nämä tästä nämä raudat. No. Ja nyt katsotaan, onko tuolla jotain. No niin. No ei tästä kyllä ihan heti näytä. Nyt katsotaan. Vielä näkyykö. Noit hakataan pari tosta nopeasti. Ei ollut. No, mainataan nämä raudat vielä tästä nopeasti. Noin. Saataiskohan pian rautafullit jo. Joo, saadaan aika nopeasti. Tai saadaan nyt jo. Pitää vaan nopea sulattaa. Noin. Täältä. Jos. Mikäs toi kuki oli? Mennään täältä. Täällä on aika iso sellainen kaivospaikka. Mennään tutkimaan sitä vähän. Täällä. Nyt ollaan siellä. Nyt katsotaan. Ei. Lapista. No mennään täällä. Lepakko tyttö tulee. Aika hyvin meni. Taas meni tonne tulee. Noin. Ei, ei! Jes, hyvä, tipun laavaa. Jää sinne. Hyvä. Jää sinne. Ei! Ei skeletoneja. Ei sinua. Kuole. Kuole. Hyvä. Noin. Nyt hakataan vähän tätä hiiltä vielä. Näin. Täältä mennään katsomaan nopeasti. Ui! En mä tee tuolla mitään tuolla lapiksi on. Noin. Tuolla alla päällä on laavaa, niin ei ole kaiveta. Eipäs kaiveta tällä kertaa. Tosta. Ja kun nyt on tällainen tilanne, tehdään nopeasti pieni kaivostalo tähän. Tehdään vaan tää kaivostalo tähän. Ja sitten alkaa varmaan tää video jo olla tässä. Eli tää video ei ole kauhean pitkä. Ja kuten sanoin, että mukana on Alien Norsu. Ja Alien Norsu tulee moniin videoihin mukaan onneksi. Ja on muutenkin hyvä tyyppi. Nyt laitetaan nämä tuohon kiinni. Yhdessä redstone. Katsotaan, että ei ole alla laavaa. No, sitten näin. Otetaan tähän vaikka näin. Ei noin isoa viitit tehdä. No,
täältä. Noin. Ja nyt laitetaan nämä uunit tähän näin. Ja crafty table. Jes, on ovi. Tohon noin. Tohon noin. Näin ja näin. Ja sitten tolla ja tolla. Noin. Jatketaan vielä vähän. Joo, ja tekstuuri on PurePD Craft 256x256. Ja SPX PurePD Craft 256x256. Jos oikein tarkkoja ollaan. Ja tästä jaksosta ei tullut kauhean pitkää, kuten varmaan huomasitte. Ja tehdään vielä tää chesti nopeasti tähän. Noin. Ja vielä tärkeät kamat sisään. Noin. Tästä jaksosta ei tullut mitään kauhean pitkää, kuten näitte. Ja lisää tulee vielä, jos tykkäsitte, painakaa vain tykkää nappulaa. Jos ette, niin laittakaa kommenttiin, mitä pitäisi parantaa. Jos oikein nappaa, niin tilatkaa vaan ihan tilatkaa. Joo, ja se oli tässä. Hei hei.